Samuli Paulaharju vietti, sanoisiko pyöreästi, 2/3 elämästään Oulussa. 1919 vuodesta lähtien Paulaharjut asuu tuossa Oulun Tuirassa ja hip hei, se talo ainakin on olemassa. Se on se sininen talo valtatie 42 lähellä elokuvateatteri Staaria, eli elokuvateatteri Staarin naapurissa. Ja siinä toimi pitkän aikaa myöskin Sininen talo niminen ravintola ja sitten muistan, että oli ainakin vanhojen kirjojen kauppa, että siinä mielessä mielenkiintoinen. Paulaharjuhan on nimenomaan tullut tunnetuksi Lapin tutkijana, mutta yllättävää kyllä hänellä on sitten kaupunkihistorioitakin. Ja mielenkiintoinen on, että hän muisteli, että hän on ainakin vanhasta Raahesta kirjoittanut hyvin mielenkiintoisen kirjan. Olisi saanut kirjoittaa kyllä Oulustakin, mutta aika loppu. Sen sijaan hänellä on muutamia irrallisia tutkimuksia, jotka liittyvät juuri tuohon mielenkiintoiseen kaupunginosaan, joka usein liitetään taas Teuvo Pakkalan nimeen, eli Kakaravaara, Oulun vaara. Ja vuonna 1921 löysin kerran hänen tutkimuksensa, jossa kerrotaan elämästä vaaralla, ja se on hyvin mielenkiintoinen. Se on oikeastaan ainoat vakavasti ylösmerkityt tiedot Kakaravaaran alueen käsityöläisistä ja ammatinharjoittajista.